Mä oon Kirsi Salo Espoosta ja mä haluaisin työskennellä Orkla Suomella. Mun tilanne on se, että mä oon nyt 10 vuotta työskennellyt Isännöintiliitossa jäsenkokemuspäällikkönä tällä hetkellä, aiemmin viestintäpäällikkönä ja tuottajana. Orkla Suomessa yrityksenä mua kiinnostaa se, että se on kansainvälinen organisaatio tai osa kansainvälistä organisaatiota, mutta sitten kuitenkin on vahvat suomalaiset brändit. Ja vastuullisuus otetaan tosi tarkoituksella. Viestintäpäällikön tehtävässä mua kiinnostaa se, että tässä olisi mahdollisuus päästä yhdistämään mun innostuksen kohteita, kuten brändin kehittämistä ja sisäistä viestintää, sekä sitten mun vahvuuksia, eli mediaviestintää ja kohderyhmäkeskeistä sisällöntuotantoa. Tyyppinä mä oon yhdistelmä introverttia, joka tykkää kuunnella ja tutkia ja luoda itse, mutta myös ekstroverttia, joka sitten taas nauttii fasilitoinnista ja yhdessä sparrailusta ja myös esiintymisestä. Vapaa-ajalla mä tykkään olla aktiivinen. Asun 2 puolison kanssa. Tykkään soittaa karnevaalisambaa, tanssia, uida ulkovesissä, hiihtää, lasketella, näprätä, pyöräillä ja pelata golfia. Lisäksi mä toimin meidän taloyhtiön hallituksen jäsenenä ja nyt myös opiskelen ylemmässä ammattikorkeakoulussa avoimessa työnantajabrändäystä ja työntekijäkokemusta. Musta olisi tosi hauskaa, jos me päästäisiin saman pöydän ääreen vähän keskustelemaan meidän tavoitteista lisää ja sparrailemaan viestinnän maailmaa ja katsomaan, että miltä näyttää puolin ja toisin. Mun CV ja hakemus löytyy sieltä järjestelmästä ja palataan asiaan mahdollisimman pian. Moikka!